puoli. Vasen täys 6, oikee helppo yli 7. Vasen 7, pitkä oikee plus risteys leikkaa soralle 6. Pitkä vasen eri alussa yli. Jatkuu vasen täys yli 7. Nyppy vasen laita 3, pitkä oikee helppo yli 2. Jatkuu 6, jouhee oikee loiva yli, älä 3. Pitkä vasen helppo. Ja oikee lopussa yli keskeltä 4, jouhee oikee M. Ja vasen täys miinus yli. Jatkuu 6, lyhyt vasen helppo. Ja pikkunyppy pitkä oikee helppo. Jatkuu 4, pikkunyppy kyssäri oikee helppo. 6, oikee 100 oikeelle. Pikkunyppy vasen täys miinus. Ja jouhee oikee loiva pidä. Ja lyhyt vasen loiva alussa yli 140. Jouhee oikee M. 3, pirun pitkä vasen M. 4. Oikee loiva 100. Pitkä vasen eri 120. Jouhee oikee loiva alussa yli jatkuu 8. Pitkä oikee loiva jatkuu 4. Pikku nyppy ja jouhee oikee K. Ja vasen helppo, jatkuu 4, vasen helppo, 100. Jouhee oikee eri alussa yli 3, jouhee vasen M. 2, pitkä oikee eri aukee 4, nyppy oikee laita ja pitkä vasen M kirraa. Ja oikee helppo, 120. Vasen helppo alussa ja lopussa yli 5. Pikku nyppy 120. Pitkä oikee loiva 5. Nyppy lyhyt oikee helppo. Lopussa yli. Ja jouhee vasen helppo. Mene 5. Oikee täys miinus 8. Lyhyt vasen helppo. Lopussa yli 7. Vasen loiva aukee heti 100. Maali. 3 sekuntia parani.